Hei, tänään me löydettiin tämmönen peli ku... Mitäs tää on? Tää on joku Farmerama. Täs... No mitä helkkaria? Mitä sä hommaa siellä? Oh fuck! Roiskalle tuolla noita... Tuhmaa tossa käyttössä. Toni, vähän käytöstapoja. Mene nyt muualle siitä. Gangsteri. Ai! Lopeta! Pidä sitä se pääs kiinni joskus. Ne älä pidä. Mä voisin ostaa Blacksburger. Ja se kestää jo tuon verran. No niin nyt, katokaa, mä voin opettaa. Sitten menette Lahjalassin luo, painat tota ja painat Lahjalassi. En mä tiedä kuka urposi. 3 turpoa. Lahjalasse. Mä näytän sen keskellä. Musta lammas on Sitten mennään tänne nopeasti. Lahjalasse. Sitten kerätään näitä velavitkuttimia. Älä laittele niitä juttuja siihen. Mitäs sä? Noin, sitten painetaan tota koirankoppia. Vettä. Sitten mennään tänne maailmalle. On mulla vähän rahaakin jo. Mitä sä sitä puutos pelailet? Laita äänet pois. Kiva loputtomasti rahaa. Kato häkkivideota. Häksiversiota. Minulla tulee paljon pisteitä paljon. Farmamap. Haluatko sä tietää mitä? Onko se tietää? Äitis on vieläkin. Haluatko itse tietää, onks joku gangsteri? Kaikki sua... Ei kukaan sua pelkää. Mut kaikki mua pelkää. Saispa jotain hyödyllistä. No ei mitään tommosta hyödytöntä. Ajattelepa itse. Ihan itse. Jos sama nyt sinä. Mitä tää oli äsken? En minä tiedä. Oho. Mitä mä sain? Ai 4 turbopässeitä. Älä sinä tule sinne! Oi! Ai, mulla on video kesken, lopeta! Huuda! Tää kestää jo noin kauan.